No niin, morjesta kaikille. Jo pitkästä aikaa täällä YouTuben parissa. Mulla on ollut vähän sen kiireellinen tää kesäloma ja mulla ei ollut mitään motivaatiota tehdä mitään videoa. Tai siis ei ollut aikaa. Mutta tänään me jatketaan maisteluvideoita pitkästä aikaa. Joo, mä löysin kaupasta tällaisen, mikä tää on, joku joku Excellent chilipaprikan makuinen. Tää tuossa lukee chili, mutta chilisuklaata. Joo. Nyt maistetaan palan täältä. Se on tällainen tumma ja suklainen. Mitä mä nyt selitän. Valitaanpas tämä pala suuhun ja ääntä kohti. Joo. Ei tää kyllä niin vahva ole, mitä luulin. Tää ihmettä, mä odotin, että tässä olisi enemmän potkua. Mutta ei ollut. Mä oon vähän pettynyt tähän suklaaseen. Eli arvosana on, no, jotain puolikas. Joo, ei mitään tulosta. Ei yhtään mitään. Eli arvosana on 3/5. Koska minä oon vähän pettynyt, jos tässä olisi ollut eniten potkua, ja olisin tykännyt siitä, mutta ei ole. No, mutta kiitos kun katsoitte videon ja se on morjens.